3, 2, 1 ja mennä. 3, vasen eri plus 200. Pikkunyppy keskeltä 3, pitkä vasen eri plus 120. Pirun pitkä oikee eri, lopus sumppu, heti lyhyt vasen eri ylös. Eli heti lyhyt vasen eri ylös, yli, yksi oikee eri plus, yli alussa 220, oikein nopea risteys 251. Postilta 200. Pikkunyppy keskeltä, eli pikkunyppy keskeltä 151, oikein helppo, 100, jarru pikkunyppy, keskeltä 5, huomio, vasen eri miinus, 7, oikein helppo, 71, oikein eri 7, vasen täys yli, 201, vasen eri yli, 101. Oikee eri yli ja vasen eri, 7. Huomio, pitkä oikee eri, joka kirjaa koos lopuksi. Ja vasen eri plus. 121. Pitkä vasen helppo yli, 121. Lyhyt vasen helppo, 100. Vasen nopea risteys pienelle tielle. 1. Pikkunyppy keskeltä. 5. Vasen eri plus yli. 3. Pikkunyppy keskeltä 150. Vasen eri plus. 5. Lyhyt oikee eri plus. 7. Pitkä vasen eri plus jatkuu, lyhyt vasen eri plus. 7. Vasen eri plus ja pitkä oikee eri plus kerraa lopus. Eli pitkä oikee eri plus kerraa lopus 3. Pikkunyppy 3, vasen helppo, yli 7, oikee eri 5. Vasen eri plus 7. Huomio, vasen eri miinus 121. Pitkä oikee K 5. Nyppy keskeltä 1, lyhyt vasen helppo ja oikee helppo 100. Huomio, vasen ja oikee K 5. Lyhyt vasen helppo 5. Vasen eri miinus 7. Oikee 7. Oikee eri 3. Vasen eri plus yli lopus aukee 5. Oikee eri plus kerraa lopus 100.
Oikee eri plus ja vasen helppo. Ja oikee eri plus alas. 7. Lyhyt oikee täys miinus 7. Oikee eri notkoon. Eri plus notkoon. 100. Nyppy keskeltä sidon vähän 7. Huomio. Pitkä vasen eri miinus 3. Oikee eri. Eli oikee eri. Maali. Okei. Okay. Mikä pätkä. Aluksi oli pito alas saatan asti.